Hyvältä vaikuttaa puitteet Kymiringillä. Tässä on Teemu ollut tietysti omalla takullaisesti vähän vaikeakin olla sen vuoksi, että nyt ei Tykkimäellä ollakaan tänä vuonna. Järkyttävää nähdä suoraan varmastikin sarjan pisin. Sitä itse asiassa Joonatan Ylilahti arvostelikin, että ei ihan ehkä hänen makuunsa, että vähän turhankin pitkä. Mielenkiintoinen rata ja Haalmanni oli myös hyvin arvata sitten. Täällä on paikkapaikalta tullut aika paljonkin tilaa suhattaa pihalle ilman niistä tulee kaidetta vastaan. Paremmin on paikkaa, voi hakea vähän erilaisia liikkoja. Simon kanssa teille tapahtumia tulkitsemassa. Tässä on sitä mielekästä. Saa sitä tehdä. Ilmissä. Vertaan vähän katsotaan, ketkä luovii itsensä. Anna missään. Tiedossa lukee, että hänellä olisi Ford Escort, mutta kyllä tuolla Riikassa hänellä oli ainakin vielä Toyota Corolla ja se ei ollut ihan mikä tahansa Corolla. Se oli sama Corolla, millä muuan Ismo Leikola kävi vuosi sitten ajelemassa Tykkimään Rally X-osakilpailussa ottamassa osaa. Harjoitukset sitten. Juhasson ensimmäisenä pyyhälteli kohti ykkösmutkaa tuolla Mercedeksellä. Muita perään. Kyllä, Emil Hammer Tanska lähti sinne toisena, siitä tuli Suomen Lukas Gabrielsson ja sitten Outi Ikonen. Ja taisi olla niin, että Outin alla oli nyt sitten tämä viime vuonna Ismo Leikolan alla nähty Toyota Corolla. Ikonisella valkokultaisella Tanskan mies Hammer ensimmäisellä aikakierroksella ja näin Suomen Gabrielsson heidän perään kierrokselleen. Ja kyllä se näin on uskottava, että Mikko Ikonen nyt sitten tuolla sinisellä Ford Escortilla täydentää porukan ja hänkin pääsee nyt ensimmäiselle nopealle kierrokselle.
suoralta näköisesti. Edelleen Jensenit siellä kilpailee jo tänään. Ottaa Lohjan mittaa. Hyvä vähän naiskella niitä malleja auto ei kannata remonttia. Ja tietysti vielä uusi ihmeellinen rata, niin hyvin minimiin kyllä hidasti vauhtinsa. Sitten oli toinen Darpakeista. Piirretään tähän porukkaan numero 115, Julien Monier. Ja Haagström siis Oscar Orion mestari. Tää on niinku nopea tässä, koska tulee ulkoa sisään. Siihen minuutin tuntumaan mennään, jota ainakin Vitolsin toiminnalla. Vitolis tällä hetkellä listan kärjessä. Hänen paras kierrosaikansa tasan minuutti. On siinä 9:30 päälle. Sekunti on sitten eroa seuraamaan. Lukas Andersson tällä hetkellä. Piastalla liittyy sitten seuraavaksi. Anteeksi, ei Norjasta vaan Tanskasta. Hänen peränsä puolustava Supercar Rally X mestari siis Joni Turpeinen. Voitetaan tällä hetkellä toista minuuttia reilu 10 päälle. Alle minuutin 59, 8, 6, 9. Ja sitten Suomen Joni Turpeinen viimeinen, mikä on Turpeinen vastaus. Minuutti ja 90 päälle, eli noin 1,6. Anton Sepän kärkiajasta. Seppä pamauttaa itsensä sinne nimittäin ykköseksi 58,9. Nyt sitten hänen edukseen eroaa Branchiin reilu 1,5 Sepän kärkiaika 58. Ikosen vastaus tähän Kanalin 1.4 ja 1.4.9 on 1.5.5. Eli ensimmäisellä kierroksella Tommi Harmanin puolesta tällä hetkellä. Palmanen ollaan Rally X-kuviossa tavattu. Nyt siinä ollaan 5-1, joten hyvin vaatimatonta on vielä. Varmasti vaikuttaa.